rengasti ajettiin kilometri. Ei tästä numerostakaan saa mitään sille. Katsotaan, mitä se voi sanoa. Ja se vastuu. Hello, so we rented the scooter like 15 minutes ago. Miltä nyt tuntuu? Täällä ei paljon taksit pysähtele meille. Soitti sen jätkä tuota skootterin paikasta, että ottakaa taksi tänne. Mutta meille pysähtyi tuommoinen mukava, mutta kinukki tai japanin jätkä, niin tuota se soitti, tai se meni tuonne etsimään meille kyytiä. Mikäpä tässä? Kinukki on kunnossa. Eikä. Tultiin tuttuun mestä, ollaan menossa katsoa justiin tuota vesiputouksia ja apinoita tuli vastaan vaikka kuinka. Ja täällä kuvattiin just pari päivää sitten Rooma-juttuja, oltiin Roomassa. Kake täällä. Oli Rooma. Kake oli Roomassa, kyllä. Täällä me kuvattiin. Missä on apinoita? Oho, tuolta eistä tulee apinoita. oli hyvä. Tunnen mörkö, kato. Vetää se vaikka mörkö. Siinä ei paljon kyselty, kun mörkkä tuli. Miten me päästään pois täältä? Mä en tiedä. Ylös oli helppo tulla, kun oli niin pystysuora seinä. Mutta alas se on aina sattuu enemmän. Tänään se on ollut jo. Kyllä. Siinä on pikkusen läski puu. Mitä hittoa oikeesti? No, niitä on monta puuta näin, jotka rupeaa vain yhteen. Niin se on niinku joutu leikkaamaan tämän jälkeen. Kunnon paska. Tuommoinen kuin yöllä tulis housu. Se on tässä leikki kaukana. Tuhannes viidessas askeleen. Tää porras. On tänne muutama, mutta me ollaan Timon kanssa niin paljon tehty puuhommia, että ei paljon tunnu tämmöistä missään, niin kuin ettei edes hengästytä. Siihen piti ottaa varusteet, kun ollaan muuta. Verran. Ne vähättää vasta ylhäällä. Nyt ei onko jätkä vielä laskussa? Mennään jotain 1700. 2500 porrasta. 400 tahan saa. 2500 porrasta. Tulee 500 tasaa ja sitten tulee 600 tasaa. Vielä jaksaa. Puhutaan putkien röörien koosta tällä hetkellä. Timo teettää kaiken röörästä, kun Timo on ollut 5 vuotta elävän liikkeessä. Niin röörihommissa. Mitä Timo? Ei mitään. Sinä kuvat omaa kiekolassa. Oho, perkele. Mitä Timo? Timo, minkä kokoista putkea tuossa? Se on minun silmän 600. 600. Se on tota... Joko tota P25 GH tai sitten ST258. Joo. Ei oo kuitenkaan kromia. Ei. Ei oo. Sanotaan tuota paskaputkeksi. Nimenomaan sun paskaputki. Totta valuurat tässä. Miten ne on kiinnitetty nuo putket? Tuommoisella 600 kaulussa on tosi pultattu kiinni. Kyllä. Sitä minä justiin sanoin tuossa äsken Timolle. Tuolla näkyy silta. Ei päästä. Ei päästä. Ei.
onko ihan överi. Tässä me apinoitten kanssa. Eikö pakko sanoa, että on aika semi-siisti hetki meikälle henkilökohtaisesti. Eikö aina tuota pennusta asti ollut ihan hulluna apinoihin. Ne on jotenkin tuota, on varmaan ennenkin sanonut, että tosi lähellä sydäntä. Tämä on eka kerta, kun meikä pääsee näkemään niitä noin läheltä. Ja siis vitsit, miten... No, tommosia, nämä apinat on tommosia papparaisia, jotka on pienikokoisia papparaisia naamaltaan. Ja ihan uskomattoman niin kuin rauhassa. Ne tietää, että niitä ei tarvitse pelätä, koska ne jonkinnäköistä älliä. Helppo samaistua, niin kuin sanotusti. Jos olisin tuossa tilanteessa, niin varmaan tuijottelisin ihan samalla tavalla kaikkia vastaan, että niitä olisi vaan. Siisti. No hännät on niin jännät. Hännät on niin jännät. Tässäkin huomaa selkeän kontrastin tämä apina, joka tässä kukkulalla tuijottaa, niin se on kaikista vanhin, sillä vähän harmaantuu jo karvat. Ja se on vähän niin kuin tilanteen tasalla koko ajan. Se on kylän vanhin tällainen tuota. Siinä se vaan tuijottelee. Sitten tuolla täällä on näitä. Terve. Syö tuota ja niiden keskittyminen ei herpaan ole niinku mistään. Ne vaan niinku syö niinku meikäkin jos mässäämässä. Vaan ne tuota, ei minua kiinnosta silloin ulko mitään muualla tapaa. Ja nyt se meni roskapönttöön. Pönttöön meni. Minäkin pönttöön tahtoisin mennä aina tuota, mutta en ole niin pieni, että mahtuisin. Mutta uskomattomia eläimiä. Viisaampia kuin Timo. Katsotaan miten. Ei tullu missään. Vittu kun palo ajaa. What up? Tuolla vesiputouksella, se oli heti tulla alhaalla sitten vesiputouksesta. Siellä oli kaikki läskit, mutta sitten tuota tänne ylös, niin tänne oli pikku matka, niin siinä on semmoinen luonnon valinta, että ihan jokainen ei tuonne ylös asti pääse. Täällä on tämmöisiä taukopenkkiä, että pikkuhiljaa varmaan tunti menee normaalilla ihmisillä. Meillä meni Timon kanssa. 15 sekuntia suurin piirtein tuota. Siellä se kuningas istuu omalla paikalla. Vähän tuota missään. Kyllä, sir. Heti.
Mä menin sinä hetken, mutta... Sinne jäivät tapin. Timo ei. No joo, oli totta.